Terve Iida, siihen oot hyvin käteen, etkö se onkin? Joo. Kyllä. Ja teillä on siellä ollut terveyskeskus Kahnakkaa, eikö onkin? On ollut terveyskeskus Kahnakkaa. Siellä oli... päivystyksessä oli vähän turhan pitkät jonot ja me kerättiin sitten 2500 nimeä, että saataisiin sinne lisälääkärihoitajapari. Joo. Ja itse asiassa onnistuttiin tässä, tosin valtuutetut kertoi meille, että näistä asioista oli muka päätetty jo. Eli meillä on Hyvinkäällä tämmönen Hyvinkää-sopimus, että ennen äänestyksiä päätetään jo asioista, mutta mä oikeesti uskon, että meidän nimien keruulla oli oikeesti vaikutusta. Suurimmaksi osaksi ihan kadulla oltiin jalkautuneena. Joo. Ja pari kuukautta siihen meni. Joo, siis tämmöiseen kuntalaisaloitteeseenhan täytyy kerätä 2% äänestysikäisten nimistä. Joo. Ja se 2500 oli varmastikin noin 5%. No me aloitettiin viime vuoden keväällä eduskuntavaalihässäköiden aikaan. Kesäkuun alkupuolella sitten jätettiin nämä listat ja sitten syksyllä alettiin kunnanvaltuustossa sitä käsittelemään. Ja nyt sitten tämän vuoden keväällä, tai tuossa alkukesästä tuli se lisälääkäri. Olisiko ollut toukokuun hujakoilla? Joo. Eli vuoden verran suunnilleen kesti tämmöisen päätöksen tekeminen. Ja myöskin nyt Hyvinkäällä ollaan luopumassa yksityistämisestä mahdollisesti tässä tulevaisuudessa. Se oli myös meidän yksi vaatimuksista. Ja onko mä oikeassa, kun mä sanon, että se keräys innosti paljon ihmisiä? Innosti, kyllä. Ja nyt on jälkeenpäin tullut ihmiset sanomaan, että oli hyvä asia tämä keräys. Kansalaisliikehän syntyi samoin kuin se laaja kannatus Hyvinkäällä. Suoraan sanottuna turhautumisesta ja pettymyksestä siihen, miten täällä asioita hoidetaan. Ja samaan aikaan se kuitenkin sai toimintavoimansa siitä yksinkertaisesta oivalluksesta, että huominen voisi olla vähän parempi. Samoin, kun asioita voidaan ratkaista eri lailla kuin mitä nyt on totuttu, jos niin vaan päätetään. Kiitoksia. Perinteisin vaikuttamiskeino istua valtuustossa, mutta siis SKP:hän tekee työtä vaalien ulkopuolellakin. Kannattaa vaikuttaa.